Niin. Tuo hippu tänne. Ja muuten kastuu pylly, kun istuu tässä kivellä. Kylmä kivi. Mä aloitin näiden videoiden tekemisen silloin muutama vuosi sitten sen takia, että sais vähän omia esiintymistaitojakin kehitettyä. Mulla on päivätöissä paljon semmoista kouluttamista ja esiintymistä tai tilanteita, missä esiintyjän taidot on kyllä tarpeen. Niin että ehkä näistä voisi olla apua sielläkin. Nyt tulee hippu tänne. Oi vitsi, täällä alkaa nyt tuulee. Katsotaan miten mikki oikein kuuluu. Niin, käytkö hippu tänne? Niin, siihen viekkuu. Hyvä. Ja ajattelin, että kuvailen tämmöisen pienen turinatuokio erilaisista aiheista ja miten mä oon frisbeegolfin pariin päätynyt ylipäätään ja kaikkea mitä tässä ympärillä on tullut tehtyä. Katsotaan, onko näillä yhtään katsojia ja kuuntelijoita tai no ihan sama, vaikka ei olisikaan, niin kyllä mä näitä teen. Sä jäät siihen nyt taakse palloilemaan. Niin, hyvä. Siinä istuu hippu kanssa mukana. Onko sullakin jotain kerrottavaa? Ajattelin nyt puhua, että miten mä frisbeegolfin pariin päädyin, mitä mä oikeastaan tein ennen sitä. Ennen kuin aloin frisbeegolfia pelaamaan. Mä nyt junnuna tuli pelattua kaikki jääkiekkoa, jääpalloa, salibändyä, jalkapalloa. Ja ennen kuin frisbeegolfia alkoi pelaamaan. Ja oli se klassinen, muutin opiskelemaan Jyväskylään 2013 ja silloin Laiksessa oli frisbeegolf-rata ja mulla ei tullut YouTubessa vastaan jo videoita. Frisbeegolfia olikohan Jomets Pro silloin jo perustettu ja kyllä tuo olisi kyllä hauska, että haluaisi kyllä testata. Mä oon tykännyt aina heitellä kaiken näköisiä, pelannut pesäpalloja ja heittänyt keihästä ja no niiden takia olkapää on muun muassa vähän rikkiä tuommoista. Mutta sitten silloin syksyllä, kun alettiin opiskelemaan, niin silloin uudella opiskelijaporukalla vähän semmoisena ryhmäytymispäivänä tai iltapäivänäkin, niin käytiin Laikissa heittämässä semmoisella kevyellä varmaan, olisiko 10 hengen porukka tai ryhmä, ellei enemmänkin. Ja oltiin siellä sitten hyvänä tukkeena ja saatiin sieltä sitten palautetta ihan jonkun verran takana tulevilta heitteitä, että pitäisiköhän vähän pienempää porukkaa sitten hajautua siitä. No heitettiin sitä sen aikaista Vuorilammen rataa siinä Laiksessa ja siitä taittimme pelata koko kierros loppuun ja sitten sen jälkeen hajannuttiin kaupunkiin ja tosiaan ihan uusia oltiin kaikki kaupungissa, ei tainnut olla yhtään paikallista siinä ja ei tiedetty jos oikein missä päin kaupunkia olla, mutta se oli niin kuin ensimmäinen kosketus frisbeegolfiin. Joku kaveri meille muistaakseni toi sinne muutamia kiekkoja ja sen jälkeen piti muutama oma kiekko käydä hankkimassa, mutta siitä se sitten lähti. No mä siinä silloin opiskelujen alussa mä olin just lopettanut salibändin pelaamisen ja ei oikein semmoista vakioharrastusta ollut. Vähän normigolfia, pallogolfia pelailin siinä ja sitten mä olin pelannut pitkään semmoisella höntsäkentällä ja se oli ihan mukavaa. Mutta sitten kun Jyväskylään muutti, niin se jäi Mikkeliin se harrastus. Ja oikeastaan ne fasiliteetit. Nytkö sä lähdet? Noniin, vaikka. No, frisbeegolfia oli helppo harrastaa silleen luokkalaisten kanssa. Oltiin Rajakadun ammattikorkeassa ja siinä ihan koulun takana oli sitten Tuomiojärven frisbeegolf-rata 9-väyläinen. Semmoinen oikein, tai no en tiedä liikaa aloittelijaystäväinen, mutta lyhyitä väyliä. Ja siellä sitten aloiteltiin kaveritten kanssa heittämään ja käytiin aina välillä ihan lounaalla siellä viskomassa. Ja se oli oikein mukavaa heittelyä silloin. Ja tuo heitettyä varmaan kerran pari viikkoa ehkä semmoista tahtia silloin, kun kelejä sattui olemaan. Semmoisella tahdilla mentiin siinä muutama vuosi, mutta sitten kun sitten mä lähdin vaihtoon 2015 Saksaan ja hippu nyt sä menet sinne kamera eteen ja niin lähdin vaihtoon Saksaan ja sitten kävikin semmoinen hauska juttu, että salibändyn puolelta olin Honkosen Tommiin tutustunut ja
meistä tuli sitten kämppiksiä, kun mä muutin takaisin Jyväskylään. Ja Tommihan oli sitten hyvin aktiivinen frisbeegolfin harrastaja ja Jyväskylän liitokiekkoiluissakin mukana. Ja sitten kun otin kämppiksiä, niin Tommin kanssa tuli käytyä heittelemässä ihan jonkun verran. Ja sitten siinä oli jotain Tommin friba-kavereita sitten myöskin mukana. Ja siinä sitten pari vuotta oli vielä opintoja jäljellä ja Tommin kanssa tuli heiteltyä ihan jonkun verran frisbeegolfia sinne 2017 saakka. Mutta sitten molemmat valmistuttiin ja sitten mulla vähän niin kuin heittoseura hävisi siitä. Kaikki opiskelukaverit lähti ympäri Suomea. Itse jäin Jyväskylään, kun oli sattunut töitä saamaan sieltä. Ja sitten heittäminen vähän jäi. Mua ei itsekseen innostanut heittää niin kuin yhtään ja piti sitten keksiä, että mitä tässä nyt alettaisiin harrastaa. Ja sitten aloin taas pelaamaan salibändyä. Aikaisemmin olin vetänyt Jyväskylän ammattikorkeakoulu tai tämmöisen korkeakoululiikunnan salibändyn vuoroja silloin opiskeluaikaa. Mutta niille ei tosiaan enää sitten tietenkään päässyt, kun valmistuin. Ja päätin, että no nyt etsitään sitten uusi seura ja päädyin sitten O2 Jyväskylään. Perustettiin, tai ei tainnut olla just perustettu silloin, mutta päädyin miesten kakkosjoukkueeseen. Siellä sitten muutama vuosi. Ja siellä sitten tutustuin Sauko Jani, nimi varmaan monelle tuttu. Ja Jani sitten joskus mainitsi, että on niin frisbeegolfiakin tykännyt heittää. Ja Jani sitten, en tiennyt yhtään, että Jani on frisbeegolfia ja pelattiin silloin tosiaan salibändiä samassa joukkueessa. Ja Jani sitten houkutteli mua aktiivihommiin sinne salibändin puolelle myöskin ja toimi sitten joukkueen johtajana aina jossain vaiheessa ja sitten tilihoitajana tai rahainhoitajana salibändin joukkueelle. Ja se oli oikeastaan sitten mun ensimmäinen semmoinen kosketus urheiluseuran vapaaehtoistoimintaa ja aktiivitoimintaa sitten O2. No sitten, olisiko siitä mennyt pari vuotta sitten, ehkä ollaan vuodesta 2019, niin Jani sitten, tai puhuttiin frisbeegolfista ja Jani sitten sai mut mukaan jonnekin kierrokseen. Mä olin silloin vielä semmoinen, että mä heitin suunnilleen 60 metriä. Ja muutama vuosi ollut taukoa siitä. Ja sitten Janin kanssa käytiin heittämässä ja Jani jakeli siinä mulle muutamia tekniikavinkkejä. Keljonkankalla muistaakseni käytiin heittämässä. Ja sitten siinä samoihin aikoihin oli Tikkakosken radan avajaiskisat. Ja mä olin tosiaan ihan hirmuisen ujo vielä siihen aikaan. Ja en uskaltanut itsekseen lähteä mihinkään kilpailuihin tolle, mutta Jani sai suostuteltua mut mukaan silloin ja tuivat ihan noutamaan mut kotonta. Siellä oli myöskin autossa mulle täysin tuntematon siinä vaiheessa Puikkosen Matias kyydissä. Ja käytiin sitten Jani ja Matiaksen kanssa pelaamassa ne Tikkakosken avajaiskilpailut. Ja mä olin oikein käynyt edellisenä iltana treenaamassa Tikkakosken radaa, et tiedä mihin mennä ja voin näyttää, että kyllä mä osaan tätä peliä pelata ja haen sieltä sitten hyvät ratingit ja mä oon tämmönen tilastoniilo, niin olin tutustunut, että miten tämmöinen Matrix-ratingi oikein toimii, miten semmoista lasketaan ja olin nyt ensimmäinen kilpailu, että nyt haetaan hyvät kovat ratingit tuote. Ratingista tuli muistaakseni 668, että ketkä ratingeista tietää, niin ei se nyt ihan semmoinen kova ratingi ollut, mitä sinne lähdettiin hakemaan. Mutta se kuitenkin nyt purasi semmoista kilpailukärpästä frisbeegolfinkin suhteen ja kävin sitten pari kilpailua silloin syksyllä muistaakseni vielä pelaamassa. Ja sitten tulikin talvitauko ja salibändin parissa meni se koko talvi. Mutta sitten kuitenkin keväällä niin innostuin sitä frisbeegolfista ja työkaveri Jaanosen Jussi myöskin silloin sitten tiesin, että pelailee ja Jussin kanssa sitten käytiin pelaamassa. Ja sitten tulikin alettua käymään niissä viikkokisoissa ihan tiivistä tahtia ja tutustuin paljon uusia ihmisiä ja sitä kautta sitten löysin sitä porukkaa, kenen kanssa pääsin pelaamaan. Itsekseen mua ei tosiaan innostanut yhtään se heitteleminen, mutta kavereiden kanssa niin sittenhän tosiaan ihan voisi sanoa, että räjähti käsiin se touhu, että käytiin pelaamassa ihan tosi paljon. No sitten mä kuulin tai selvittein ja tutkin lajia ja että mitäs muita kilpailuja tässä on ja jonkinlaisia virallisia kilpailuja. Törmäsin sitten myöskin PDGA-kilpailuihin siinä ja eihän siinä mennyt sitten, kun kesäkuu 20, niin taisi olla mun ensimmäinen PDGA-kilpailu, että olin ilmoittautunut Euroopan Amateur Openiin. Oli ostanut lisenssit sitten siinä. Ja
siellä sitten kävin treenailemassa Tampereellakin ratoja ja tähän mennessä oli niin kuin reitingi on noussut ihan huomattavasti, mutta taisin MA4 vai MA3 pelailla sen sitten siellä ja sitten pikkuhiljaa myöskin syksyllä, no siinä tosiaan kun PDGA-lisenssin ostin, niin liityin myöskin Jyliin, Jyväskylän liitokiekkoilijoihin ja aloin sitten tutustua vähän seuran toimintaan sielläkin puolella. Ja syksyllä oli sitten jo seuranmestaruuskisoissa ja siellä olikin hyvä meininki, sitten tutustui seuran porukkaan vielä lisää. Ja sitten oikeastaan seuraavana vuonna niin hyppäsin ihan kunnollisesti Jylinkin toiminta ja aloin järjestää kilpailuja siellä. Ja sitten samaan aikaan oli vähän apukäteenä Discooter Finland osuuskunnassa justiinsa Saukon Janille Discooter Openia järjestäessä. Ja oikeastaan se olikin se ensimmäinen, missä mä tämähän voisi olla ihan hauskaa järjestää näitä kilpailuja, että mä oon tykännyt aina järjestää ihmisille kaikennäköistä tapahtumaa. No sitten oli vähän apukäteenä siellä Discooter Openissa ja sen jälkeen sitten päädyin myöskin Jylissä oli vähän puutetta sitten kilpailun järjestäjistä, niin päädyin sitten ottamaan yhteyttä Jyliin. Siellä oli Kerttuan Tero, oli silloin kilpailun järjestäjänä paljon ja Tero sitten opetti mulle ensimmäisiä juttuja, että miten kilpailuja oikeasti järjestetään, ihan niin kuin viikkokilpailuja, ei vielä sen isompaa. Sitten mä aloin pyörittää muutamat viikkokisat siinä ja sitten yhtäkkiä mä olinkin jo Jylissä niin kuin kilpailuvastaavan roolissa. Oikeastaan taidettiin mennä sitten seuraavan vuoden puolelle, kun mä otin sen homman kunnolla haltuun ja lähdin kehittämään sitä, että miten me kilpailuja järjestetään ja saadaan kunnon infot ja semmoinen järjestelmällisyys siihen sitten vielä vietyä vähän pitemmälle. Siitä lähtien mä oon järjestänyt kilpailuja sitten hyvinkin paljon, että nyt ollaan siellä 21-22 vuosissa. 4 vuotta tästä hetkestä takaperin ja mulla oli aivan järkyttävä määrä kilpailuja, mitä mä järjestin ja kävin silloin, että mä saatoin käydä sen 4, ehkä jopa 5 kilpailua viikkoa pelaamassa ja mulla tuli se päälle 100 kilpailua vuodessa järjestettyä ja myöskin pelattua siinä samassa, että mähän pelasin myöskin kaikki kilpailut, mitä mä sitten järjestin. No sitten oikeastaan, kun siihen viikkokisan järjestämiseen oli saanut rutiinia, niin Jani pyysi mua mukaan Discooter Finland osuuskuntaan. Ja sitten mä ajattelin, että no olisihan se kyllä kiva järjestää tommosia PDGA-kilpailujakin silleen ympäriinsä, että Discooteriahan me ollaan nyt järjestetty Espanjassakin kilpailuja ja sitten ympäri Suomea. Että seuran toimessa, kun ei nyt oikein Jylillä viittynyt järjestää sitten kilpailuja ympäri Suomea, niin sitten päädyin, että lähdetään tuohon Discooterinkin mukaan. Ja sitä kautta sitten on Discooterin nimissä myöskin järjestänyt paljon PDGA-kilpailuja ja järjestänyt kiertueita ja päässyt niin oikein tähän kilpailun järjestämisen ytimeen mukaan. Mutta nyt kun ollaan vuodessa 2025 ja kausi on justiinsa päättymässä, niin on tullut järjestettyä Pro Touria, amatööriä SM-kisoja, sekapari SM ja Junnu SM ja nopeasti siihen pääsi sitten mukaan, kun tarvetta järjestäjille oli. No siinä samassa oikeastaan miten se mulla eskaloitui tuo frisbeegolfi aktiivina toimiminen, niin mulla, sä lähit, sinne meni. Niin mulla oli pari loukkaantumista siinä taustalla, mistä ensimmäinen johti siihen, että mun piti lopettaa mun salibändiuraa. Mulla vasemmasta kädestä jonkunlainen hermopinne tuonne iski ja käsi kipeytyi niin paljon, ettei siitä salibändin pelaamista enää tullut yhtään mitään ja se sitten jäi. Ja sitten sama hermopinne myöskin vaikutti sitten tuohon pallogolfin puoleen että aina kun mä iskin mailla kovempaa maahan, niin mulla tuli vasempaan käteen semmoista kivut, että mä en pystynyt siellä kädellä mitään tekemään, että käytännössä olisi pitänyt pelata niin yksikätisenä golfia sitten. Ei se niin hohdokasta ollut, niin jäi sitten oikeastaan sekin golfi siinä vaiheessa. Ja sitten jäi paljon aikaa siihen frisbeegolfille, niin
sitähän sitten käytettiin tosiaan frisbeegolfin parissa. Nyt mä ajattelin, että vähän tuosta ratingista ja siitä kehityskaaresta. Tosiaan se avajaiskisa silloin 2019, niin ratingi oli se 660. Ja sitten alkoikin se reenaaminen, että miten tässä lajissa voisi vähän paremmaksi tulla. Ja kyllä se sieltä nopeasti nousi sitten sinne 800 ja sitten kun vähän alkoi, tosiaan sitten kun se loukkaantuminen tuli ja alkoi oikeasti se heittäminen paljon, niin kyllä se aika nopeasti nousi sinne 900 se rating ja heittomitta alkoi kasvaa, että mulla on Keljonkankaan range sitä joku kuva, minkä mä oon ottanut, kun ensimmäinen 100 metriä tullut heitettyä. Se oli hieno hetki silloin. Ja aika tasaisesti se ratingi on noussut ja mulla on ollut erilaisia tavoitteita aina kaudelle, että ensimmäinen tavoite oli tosiaan sinne 900 pääseminen, nyt puhutaan PDGA-ratingista. Mä sain sen silloin pari vuotta sitten ja taitaa olla 3 vuotta sitten. Sen jälkeen asetin, että nyt sitten mä haluan pois tätä MA2-tasota, eli 935 haluaisin saada sen ratingin nostettua. Ja mulla oli siinä vaiheessa sitten vahva ja kivuuton personal trainerinäkin, kun mulla oli vähän selkäongelmia. Se auttoi paljon niihin ja salilla käyminen ja tuommoinen treenaaminen laji ympäri, niin kyllä se auttoi ja sai sitä heittopituutta myöskin sitä kautta. Vaikka tekniikka ei ollut ehkä se paras, mutta huonoakin tekniikalla, kun saat vähän enemmän tehoja, niin kyllä se auttaa. No sitten se taisi olla viime kaudelle, kun mä pääsin sitä MA2 pois 935 ja sain ratingin. Ja nyt sitten tämä 25 kausi niin asetin, että 950 kun pääsis, niin se olisi hyvä tavoite. Ja nyt sitten toisiksi viimeinen rating-päivitys tälle vuotta, kuukausi sitten, niin 952 oli ratingi. Pääsin tavoitteeseen ja sitten pitääkin alkaa miettimään ensi kaudelle uutta tavoitetta. Näin se on kehittynyt, että kovasti tai paljon kun pelaa ja keskittyy myös siihen omaan tekemiseen, että ei nyt vaan huido menemään, niin kyllä sitä kehittyy. Ja työ tuottaa sitten tulosta. Siinä ehkä tämmönen ensimmäinen Turina-tuokio. Mä koitan tähän näitä enempikin. Toivottavasti näitä joku jaksaa myöskin kuunnella. Kiitoksia, jos tänne asti jaksoit kuunnella ja seuraavaan kertaan. Hippu, siellähän sä oot. Hyvä.